No niin, kyllä tässä tuli aika hiki tuossa justiin. Hiki tuli. Täällä on vähän sekasta vielä. Pöytä on siirretty tonne päin. Tuli kyllä hiki, kun mä tein pienen jutun tässä äkkiä ihan itsekseni. Tossa on toi pikku TV tossa. Ja missä sitten on täältä TV? Menikö paskaksi? No ei vielä, mä en oo testannut vielä. Ja kattokaa nyt. Tuohon ei olisi mahtunut muuta. Nyt noi kaiuttimet. Pikkukaiuttimet meni tonne puolelle, kun ei tähän mahdu tähän viereen. Ei mahdu kaiuttimia. Tän viereen ei mahdu kaiuttimia. Nettijohdon mä vedin tuota takaa. Tuota takaa vedin nettijohdonkin. Täältä takaa. Tosta vedettiin nettipiuha kiinni. Kaikki olisi kiinni sitä varten, kun kytketään virtaa koneeseen ja katsotaan. Nettipiuha menee täältä tänne koneeseen, menee nettipiuha kiinni. Teistä taas kohta sitten, mitä laite sanoo, kun laite saa virtaa. Niin se voidaan katsoa sitten sinne Vimeoon, ettei se tule äänistä sanomista, niin ei katsota tälle videolle tätä, että katsotaan, että lähtee päälle ja virta tulee, niin se olisi, mä kytken kaukosäätimen, niin katsotaan hetken päästä.